Tervehdys taas rakkaat lapset. Mä julkaisin vähän aikaa sitten videon, missä me katsottiin mun vanha video, Jonnet jäi jumin katolle. Ja sitten selvästi pidettiin paljon, joten me jatketaan tällä teemalla, kunnes lehmä on lypsetty kuivaksi. Tänään me katsotaan ehkä legendaarisimmat videot mun kanavalla, nimittäin Pyhä Pinkkupinsku trilogia. Jos sinä olet sivistymätön Jonne, niin homma meni suurin piirtein näin. Mä joskus aamun pimeänä tunteena teen 15 minuutissa mun salaselle kakkoskanavalle hassun hauskan sanamiksausvideon nimeltä Pinkkupinskun eka seksikerta. Nyt kannattaa rauhoittaa mieli ja nauttia tästä kriitikoiden arvostamasta mestariteoksesta, joka voitti aikoinaan 3 Nobel-palkintoa. Ja jos sä katsot tätä aamiaispöydässä äidin kanssa, niin kannattaa varmaan niin kun laittaa äänet pois tai siirtyä pois paikalta. Tämä kaikki lähti siitä, että me oltiin täällä kotona näin, että aina voittaja sai vetää toisiin takamuksille. Hugo osui siihen nysän kanssa. Mä menen ihan panikki, mä menen makaa siihen maahan, mä laan vaan huutaa ja itkee. Mutta mulla ääni lähtenyt, niin mulla ei kuulu niinku mitään. Vaan oli silleen, mulla tulee verta, ottakaa kaikkea. Ja siis tosiaan alkoi vuotaa hirveästi verta. Mä olin näitellä, että joo, mua vedettiin. Sitten yhtäkkiä kaikki alkoi sumenee, että niinku pimeeni silleen, että mä en nähnyt mitään. Mä tiesin, että mulla on silmät auki, mutta mä en vaan nähnyt mitään. Tämän mestariteoksen ladattuani menin onnellisena nukkumaan, ja kun seuraavana aamuna mä heräsin, kyseinen video oli kerännyt suuren määrän katselukertoja, ja oli nyt numero 1 trendaavissa. Siis tähän päivän mennessä mikään muu mun tekemä video ei ollut numero 1. Miettikää sitä, että mä tein tän 15 minuutissa, mä ajattelin, että se saa maksimissaan 100 näyttökertaa, ja sitten se oli numero 1 trendaavissa. Mä tein Anttu Boy-videota viikon, ja se ei päässyt niinku ollenkaan trendaaviin. Päivän opetus, älä käytä aikaa videoihin. Sitten jonkin aikaa myöhemmin Pinja käski poistaa videon ja kertoi Snapchatissa tekemänsä asiasta isomman jutun. Jonkin aikaa myöhemmin video copyright strikeattiin pois YouTubesta Pinjan toimesta ja mä tein asiasta videon. Tämä Pinkkupinsku-video on vieläkin mun kanavan katsotuin video, mutta tässä videossa mä en aio syventyä siihen itse draamaan, koska mä just selitin sen koko tilanteen. Mutta sen mä sanon, että mun isä oli kameran takana kuvaamassa tätä videota. Että mitäköhän vittua sekin on ajatellut tästä koko jutusta. Isommalla jutulla. Jonkin aikaa tämän videon julkaisun jälkeen mä ja mun kaverit päätettiin tehdä jotain suurta ja eeppistä. Nimittäin mennä Pinkkupinskun fanimiittiin. Minä olen Jussi-Kalle Aaltonen. Minä olen menossa Pinkkupinsku fanmiittiin. Mä en näin jälkikäteen osaa sanoa, oliko tää mun elämäni eeppisin vai tyhmin videoidea, mutta no, mä tein sen ja se sai paljon näyttökertoja. No niin, läski, Wolfi, Juusomeka, Juusomeka ja Jani. Me oltiin suorastaan SuomiTuben 4 hevosmiestä matkalla tekemään eeppistä kontenttia. Pinjan fanimiittiä pidettiin Särkänniemessä Superparkissa, jonka sisäänpääsy maksoi 20 euroa. Juustopekonilla ei kuitenkaan ollut rahaa sisäänpääsyyn, mutta onneksi joku Jonne päästi Pekonin kausikortilla sisälle. Tästä kuitenkin syntyi myöhemmin ongelma, sillä näinhän ei todellakaan saisi tehdä, ja Juustopekoni heitettiin pihalle Superparkista, ja sen Jonnen vanhemmille soitettiin, ja se sai isot huudot. Että jos sä oot Jonne vielä tilannut mun kanavan, niin suuret kiitokset oikeesti. Sä oot yks SuomiTuben ritareista, koska tätä videota ei välttämättä olisi koskaan tapahtunut ilman sua. Ja sori siitä, että sä sait moiset huudot ja sun vanhemmille soitettiin. Itteni mielestä mä oon niinku perseen puolelta aika tick. Itse tapahtumassa tosi moni Pinjan tilaaja tunnisti mut ja tuli ottamaan mun kanssa yhteiskuvia. Ja tässä olen minä ottamassa Pinkkupinskun ja Miklun kanssa yhteiskuvaa. Mä sain myös kyseisessä tapahtumassa Pinkkupinskun nimmarin, mikä mulla on vieläkin tallessa. Lopulta mä sain Pinjan strikeämän videon takaisin YouTubeen. Ja tää koko draama oli ohi. Mä en kyllä osaa sanoa, oliks tää tyhmin vai eeppisin asia, mitä mä oon tehnyt. Tai no, jos tarkemmin miettii, niin se oli varmaan vähän kumpaakin. Ja tietysti, näin vuosia myöhemmin, mua ei enää kiinnosta vittuakaan koko draama millään tapaa. Me jopa yritettiin saada erään yhteistyökumppanin kanssa järjestettyä yhteisvideo Pinjan kanssa, mutta tähän valitettavasti kohteliaasti kieltäytyi. Mutta eiköhän tää ala olla tässä. Jos sä pidit tästä videosta, harkitse mun kanavan tilaamista, niin sä saat ehkä jopa ilmoituksen, kun mä taas teen uuden videon. Ja ehdotelkaa kommenteissa, mitä vanhoja videoita mä kattelisin seuraavalla kertaa.